Tekö ilmoititte tulostanne? Kyllä, lähetin kirjeen professori Mailardille ja hän lupasi olla minua vastassa. No tässä minä olen. Jaa, suokaa anteeksi. Minä en tiennytkään, että te... Että minä olen nainen. Aivan niin. En olekaan aikaisemmin kuullut naispuolisesta hullujen... Sanokaa vain. Naispuolisesta mielisairaalan johtajasta. Olisin melkein voinut vannoa, että te olette mies. Kaikki se, mitä minä olen teistä kuullut. No ihmisillä on omat ennakkokäsityksensä, kun he puhuvat. Mutta minä olen jo tottunut siihen, että minua pidetään miehenä. Olkaa hyvä ja istukaa. Cecil! Onko hän yksi? Ei. Hän on sisaren tyttäreni ja täysin terve. Suokaa anteeksi. Laitoksenne loistavat järjestelyt tiedetään hyvin, että potilaat saavat kulkea vapaana ja minä oletin, että... No, itse asiassa minun pitäisi kiittää teitä suuresta viisaudestanne, sillä tehän olette tahdikas. Mutta sitä samaa ei voi sanoa muista potilaista, muista kävijöistä, jotka kävivät täällä aikaisemman hoitotapani aikana. He olivat yleensä ymmärtämättömiä ja saivat mielipuolet uteliaisuudellaan raivon partaalle. Siksi minun olikin turvauduttava ankaraan pääsykieltoon, eikä laitokseen päästetä nykyisin ketään, jonka tahdikkuuteen en voi täysin luottaa. Aikaisemman hoitotapanne aikana? Niin. Tarkoitatteko, että se kuuluisa rauhoitusmenetelmä, josta kaikki Ranskan lääketieteiset piirit puhuvat, ei ole enää käytössä? Muutamaa viikkoa sitten me päätimme luopua siitä ainaiseksi. Todellako? Huomasimme, että oli aivan välttämätöntä palata vanhoihin lähestymistapoihin. Rauhoitusmenetelmä, niin hyvä kuin se olikin, osoittautui melko vaaralliseksi. Vaaralliseksi? Isä taivaassa tietää, kuinka me yritimme. Mutta jos olisitte tulleet tänne vain muutamaa viikkoa aikaisemmin, niin olisitte nähneet, mitä rauhoitusmenetelmän käyttö oli potilaassa saanut aikaan. Uskomatonta. Kuinka hyvin te tunnette tämän menetelmän? Olen kyllä kuullut sitä paljon, mutta yksityiskohdat ovat jääneet hieman hämärän peittoon. Menetelmä sopii, sanotaanko, eriskummallisille potilaille. Sellaisille esimerkiksi, jotka kuvittelevat olevansa kananpoikia. Siinä missä muut menetelmät pyrkivät heti kitkemään tällaiset mielikuvat, niin rauhoitusmenetelmässä niitä ei ainoastaan siedetä, vaan niitä pyritään jopa rohkaisemaan. Me pidimme kuvitelmaa tosiasiana. Ja viikon ajan kananpojaksi itseään ollut henkilö sai syötäväkseen ainoastaan jyviä, kuten kanan kuuluukin. Ainoastaan? No, pieni jyvä ja hiukan hiekkaa tekivät suoranaisia ihmeitä. Mitä sitten tapahtui? No, jossain vaiheessa potilas vai huomaa, että hän ei tule kylläisiksi pelkistä jyvistä. Silloin ihminen hänessä astuu esiin. Mielenkiintoista. Todella mielenkiintoista. Mutta tärkeintä on järjestää jokainen potilas vartioimaan kaikkien muiden tekoja. Mielipuoli muuttuu terveeksi sekä henkisesti että sielullisesti, kun me näin luotamme hänen ymmärrykseensä. Entä rangaistukset? Niitä ei ole. Eikö ainuttakaan? No ainoastaan sellaisissa tapauksissa, joissa mielitauti muuttuu raivokohtaukseksi. Silloin on kyllä syytä eristää potilas koppiin. Mutta yleensä me lähetämme tällaiset tapaukset yleisiin sairaaloihin, eikä meillä ole heidän kanssaan mitään tekemistä. Ja nyt olette sitten luopuneet kaikesta? No meidän oli pakko! Niin hyvä kuin rauhoitusmenetelmä olikin. Sillä oli haittansa ja varjopuolensa. Lisää serveä. Kiitos. Cecil! Toisitko sinä minulle ja vierallemme lisää serveä? En mä voi. Ei mulla ole viinikellarin avainta. Oh, aivan. Kas tässä lapsukaiseni. Kiitos. No, teillä on läikkynyt hyvä serryä kasvoillenne. Suokaa anteeksi. Tehän näytätte siltä, kuin te olisitte nähneet mielipuolen. Ei, minä vain minä olen vain hieman järkyttynyt siitä, ettei rauhoitusmenetelmä enää ole käytössä. Se on poistettu jokaisesta Ranskan mielisairaalasta. Ja minä kun luulin, ettei mitään muuta menetelmää enää käytetäkään. No ilmeisesti sitten
sitten joku asioista tuntematon on johtanut teitä harhaan. Älkää uskoko mitään, mitä kuulette, ja uskokaa vain puolet siitä, mitä näette. Ja kiitoksia. Hienoa, Cecil. Voit poistua. Kiitos. No, mikä hätänä? Ei mikään. Minä vaan Niin? Oletteko te nyt aivan varma, että teidän sisaren tyttärenne on... Niin? Tai ei... Ei oikeastaan mitään. Mihinkäs me jäimmekään? Rauhoitusmenetelmä. Aivan. Sekä on siis postettu käytöstä. On olemassa uusi menetelmä. Millainen? Sitä ei kovin hyvin vielä tunneta, mutta se on yleistymässä. Ja me käytämme sitä. Hyvä Jumala! Mikä se oli? Mielipuolet rupeavat silloin tällöin ulvomaan kuorossa. Toinen saa aina toisen yltymään. Ovatko he siis lukkojen takana? Kyllä, kaikki 10. Naisia kai, enimmäkseen. Ei, kyllä he kaikki ovat miehiä. Ja minä kun luulin, että suurin osa mielenvikaisista olisi naissukupuolen edustajia. No yleensä kai niin onkin, mutta ei aina. Entä tämä uusi hoitotapa, onko kopissa oleminen osa sitä? Olennainen osa. Lääketieteellisen käsittely kuuluu olla ankaraa. Mutta se on kuitenkin potilaiden mieleen. Entä onko tämä uusi hoitotapa sitten teidän kehittelyänne? Ei täysin. Olen soveltanut sitä tohtori Tarrin Hyvää iltaa. sekä professori Featherin Hyvää iltaa. mallin mukaisesti. Te varmasti tunnette. Minun täytyy kyllä myöntää, että en ole koskaan kuullutkaan kyseisten herrojen nimeä. Niin jos he ylipäätään ovat siis herroja. Siis tarkoitatteko te, että te ette ole koskaan kuulleetkaan maineikasta tohtori Featherista ja professori Tarrista? Totuttaisi olkoon missään vaiheessa, mutta minun on pakko tunnustaa tietämättömyyteni. Tunnen katoavani tomuun, koska en ole tutustunut näiden epäilemättä suurien herrojen maineeseen. Toisin sanoen vaivon häpeän varjoon. No, älkää sotta nolostako. Kilistäkäämme. Hyvä Jumala! Se on aikaisemman menetelmän tuotoksia tuo huuto. Niin. Sanokaahan, tohtori Maillard, miksi rauhoitusmenetelmä koitui vaaralliseksi? No, hullu voidaan kyllä rauhoittaa, mutta vain hetkiseksi. Yleensä hän on hyvin taipuvainen käymään erittäin äänekkääksi. Ja hullu on myös erittäin taitava näyttelemään tervettä. Ja silloin kun hullu rupeaa näyttämään terveeltä, on aika pistää hänet pakkopaitaan! Teidän mielestänne vapaus on vaaraksi potilaille? Niin. Minun sekä tohtori Tarrin ja professori Featherin mielestä. Varsinkin täällä. Mitä tarkoitatte? Ettekö te ole kuulleet, mitä täällä on tapahtunut? En! Kertokaa! Se tapahtui silloin, kun rauhoitusmenetelmä oli vielä käytössä. Kaikki mielipuolet näyttivät täysin normaaleilta ja olivat miltei parantuneita. Ja sitten erään aamuna minä ja hoitajat löysimme itsemme käsistä ja jaloista kopista sidottuna. Ja hullut käyttäytyvät aivan kuten me aikaisemmin, aivan kuten osat olisivat vaihtuneet. Ei tuo voi olla mahdollista. No uskokaa nyt, mitä te kuulette! Kaikki oli yhden hullun ajatusta! Hän oli saanut päänsä paremman hallitustavan kuin kukaan muu millaikaan! Ja hän sai kaikki mukaan siihen! Kaikki yhtyivät salaliittoon! Kaikki! Ihan jokainen. Ja he nöyryyttivät meitä äärimmäisen ylimielisellä tavalla. He muun muassa kierrättivät meidät tervassa ja höyhenissä. Mutta varmastikin te saitte nopeasti vallankaapattua takaisin. Erehdytte. Vallankaapannut hullu oli erittäin viisas. Hän ei päästänyt ketään laitokseen, paitsi eräänä päivänä hyvin tyhmän näköisen nuoren herrasmiehen, jonka suhteen hänellä ei ollut mitään pelättävää. Hän piruili aikansa miehen kustannuksella ja päästi hänet sitten pois. Miten kauan nuo hullut sitten vallitsivat? Kuukausia. Ja sinä aikana he elivät hyvin meidän vaatteissamme ja joivat meidän hyviä viinejämme ja söivät meidän hyviä ruokiamme. Millä tavalla he sitten kohtelivat teitä? No eihän se hullu ole välttämättä typerä!
Heidän menetelmänsä oli suorastaan herkullinen. Se oli näppärä, nerokas. Mielipuolet ovat päässeet vapaaksi. Tipu, tipu. Tipu, tipu, tipu. Tipu, tipu. Viekää tuo hullu pois täältä! Älkää tulko lähemmäksi! Älkää tulko lähemmäksi! Mitä te teette tohtori Maillardille? Mitä te teette hänelle? Päästäkää hänet vapaaksi! Päästäkää tohtori Maillard vapaaksi! Minä olen tohtori Maillard!